kaikki laulun ystävät. Nyt laulamme yhteislaulua ja apuna teillä on täällä laulusta voimaa kuoro. Oikein mukavia lauluhetkiä. Aloitamme tutulla kansanlaululla Tula tullalla. Ja seuraava laulu on meille kaikille varmasti tosi tuttu, ja se on nimeltään Kotimaani ompi Suomi. Ja sen on tehnyt tämän laulun, sanat on tehnyt Jooseppi Riippa. Ja seuraavana lauletaan karjalaisten laulu, jonka on säveltänyt ja sanoittanut P.J. Hannikainen. Yeah.
seuraava laulu, suomalainen kansanlaulu Suomessa, Olen minä syntynyt. Ja sitten seuraava laulu päästään laulamaan edelleen vielä täältä Karjalan juurilta laulua Karjalan kunnailla. Ja se lähtee näin. Tämä kuuluu varmaan semmoiseen niin kuin top 10 yhteislauluihin, ja se on nimeltään Rospo Roope, Rafael Ramstedtin ballaadi. Ja mulla on tästä semmoinen mukava tarina. Kerran olin laulattamassa kuoroa ja kyselin, että onko täällä hoivatyöntekijöitä, ja sitten siellä oli mukana muutama, ja sitten kysyin, että laulatteko he
laulavatko he myöskin näiden asukkaiden kanssa, niin ne kertoo, että on joku sellainen asukas, joka ei yhtään tykkää siitä, että vaihdetaan lakanoita, ja nehän pitää tehdä viikoittain, niin he aloittaa laulaa tätä rosvoroopea ja neljännen säkeistön kohdalla lakanat on vaihdettu. Muuten hyvin, mutta tuo loppu on musta vähän, sitä voisi vähän miettiä uudestaan noita sanoja. Seuraava laulu on sitten tämmöinen taas jälleen kerran niin kuin tosi tuttu yhteislaulu, nimittäin Arvon mekin ansaitsemme. Hey,
tähän arvonmekin ansaitsemme laulun on tehnyt Jaakko Juteni vuonna 1816. Ja seuraavaksi tulee tämmöinen herkkä kansanlaulu, oi ystäväin, oi armahain, älä unhoita minua. Ja sitten vielä suomalainen kansanlaulu, hyvää hyvää iltaa. No niin, hyvät laulun ystävät. Tässä oli nyt tämä meidän yhteislaulut. Vaan eipä ollutkaan kaikki, vaan laulamme vielä muutamia lauluja. Ja toivon mukaan vielä niin, että luotatte siihen, että te osaatte ne laulun sanat, vaikka teillä ei ole niitä siellä näkyvissä missään, vaan otatte ne sieltä ihan omasta muistista. Ja todennäköisesti, kun näin tehdään, niin teille tulee myöskin sellaisia muistoja mieleen niistä ajoista, kun te olette näitä nuorena laulaa. Eli ensimmäinen laulu, mikä me lauletaan tälle ihan ulkomuistista, on Taivas on sininen ja valkoinen.
Ja seuraava laulu, mikä lauletaan taas tällä niin ihan ulkomuistista, niin on Tula tuulan tuli tuli tei. Valmiita jo laulamaan meidän viimeinen laulumme, ja se tehdään taas ulkomuistista, ja se on laulu Mä oksalla ylimmällä. Uskon, että jokaisella teistä on jonkinlainen kosketus tähän lauluun. Joko niitä olette laulannut yhteislauluna, tai sitten olette mahdollisesti laulannut kuorossa. Kuinka moni teistä on laulannut sitä laulua? Oho! Näin, eli lauletaan seuraavaksi Mä oksalla ylimmällä, ja jos teille muistuu mieleen ne stemmat, niin saatte mielellään laulaa myöskin niitä mukana. Meidän kanssamme, ja toivon, ja me kaikki laulusta voimaa kuoron kanssa toivomme, että te otatte tämän ihan tavaksen, että lauletaan näitä tuttuja lauluja. Seuraavalla kerralla voitaisiin laulaa vaikka
syyslauluja tai talvilauluja tai lastenlauluja tai koululauluja tai joululauluja. No niin, mutta seuraavaan kertaan. Kiitos tästä.